Let's go! Uhu. Kuuma päivä. Yli 30 lämmintä. Katsotaan tuleeko ahventa Pyhäselältä. 13 metriä sekunnissa puuskat ja... Oo. Saattaa ravistella. Toistaiseksi näyttää ihan hyvältä. Kyllä. Kai ne liivitkin pitää vielä. Joo, niitä mä odotan. Lähden vasta sitten ajamaan. Jep. Kun ei tiedä, tossa kun mennään tuohon vähän ulospäin, niin voi muuttua pikkasen. Voi se vähän ravistella tosissaan. Ei ainakaan nyt toistaiseksi näytä, että täällä olisi mitenkään erityisen paha. No ei. Et tuolta kun aukeaa tuo selkä, niin pikkuhiljaa, niin sieltähän se sitten tulee. Paljastuu, että mitenkään. Pääsee mikkitestiin tuuliominaisuuksien kanssa. On muuten paljon saunalauttoja täälläkin. Joo. All right. No niin, ajetaan sinne Marjalan suuntaan. Tuute Marjala. Komeita aaltoja. Oh. No, ääni toimii. Se on pääsi. Se käy mut toinen tulppa tonne. Tuolta tulee aika paljon aina vettä sisään. Toki se lähtee aina poiskin, mutta kastelee niin veneen lattia ikävästi. Aivan. Tää on vähän lyhyt tää laturin piuha, mutta... Tehdään sille tämmönen köysipeti. Ei oo ihan niin kireellä. Pikkasen valuttiin tosta kalapaikasta, kun sen verran vietää alkoi. Joo. Nyt meillä on vaahtopäitäkin. Tossa on toi sun piuha. Joo, on tossa tonne. Vielä katsoo, miten päin tää kamera on täällä. Ajattelin saada tänään reilusti kalaa. Aha. Hakis nyt paikkaansa toi keulis, niin uskaltaa nousta täällä keulassa. Reilusti kalaa. Siellä keuliksella niin jotenkin on vähän hankaluuksia, kun silloin kun uittaa sitä tonne vähän eteenpäin, tonne tuulen suuntaan, niin sitten kun pistää se ankkuri, niin se aina jarruttaa hirveästi. Jep. Ja sit siinä vaiheessa se ehti mennä jo vähän. Jep. Se ottaa niin kirjaimellisesti sen ankkuripisteen. Että... Joo. Dodi. Sulla on semmonen, mulla on tämmönen valko-puna. Joo. Puna-valko. Kummin päin se pitää sanoa, jos se on pikkasen vaan punainen. Ei kai sillä ole väliä. Kai se sitten on valko-puna, jos se valkoinen on se dominoiva. Niin kai se on. No niin, 5 minuuttia kalastettu, mulla on nälkä jo. Joko lähette? Annaksä mun kolmioleivä? Hetki pieni. Mä rupean syömään jo eväitä. Vetäisin Fit Life kanaa ja riisiä kotona ennen kuin lähdin. Oho, kova. Tuli jo Instagramin puolella ammattimiehille just äsken viestiä, että mulla on uusi hattu, mutta se ei pidä paikkansa. Koska se oli juuri tämä hattu, joka lenti järveen ja se noukittiin sieltä ja kuivatettiin ja kuin uusi. Täydellinen. Tähän. Kokeillaan vaikka tähän näin. Tossa oli aaventa pyörii. Joo. Kunhan toi kuide tossa tietää mihin suuntaan se haluaa olla. Tuolla se pikkuhiljaa meidät kääntelee tosta.
Oiskohan se eilinen Paavola? Kokeilehan. Se väri. Aha. Joku kävi pökkäämässä. Jos joku ei tiedä mikä on eilinen Paavola, niin ammattimiehet.fi. Mika paljasti kaiken. Kalastuksesta vai itsestään vai? Sekä että. Seiskan kääkjuorut. Katso kuvat. Tässä on semmonen jikitaulu askarella tänne. Kyllä se olisi. Se olisi siihen vaan parhaat jikit kiinni. Mä heittelen niitä aina tonne laatikkoon ja sitten kotona kerään sen kasan sieltä aina. Niin. Oliko sulla mutanen testissä ollut jo? Joo, se oli nyt muutama heito. Oi, käviköhän heti vajotessa. Näytti toi siima vähän siltä, että jotain olisi tapahtunut. Tää voi olla virhe testata tämmöstä jigiä, jota on vaan yksi kappale. Se on aina, tai pitää toivoa, että se ei ole hyvä. Sitten kun se rupeaa antaa, niin ai. Sit harmittaa. Harmittaa, kun se yksi hauki tulee ja vie sen. Taas pyöritään ympyrä. Nyt se motorkaari tajuu, että ei hitto, tuoltahan se tuuleekin eikä tää. Katsotaan nyt, että jos tästä ei tule kalaa, niin sitten mä syön hatun. Älä syö hattua. Kunhan kääntyy vene, niin täällä 360. Noin. Let's go. Nyt on veneen allakin. Näyttäisi ihan vähän kokoiselta ahvenelta. Mitä tässä on? Oho, Siellä siitähän se. siinähän se on. Tää on kyllä iso. Tää on niin pieni, että irrotetaan se varmasti ja pistetään takaisin heti. Ensimmäinen kala saatu. Minimoidaan pinnallaoloaika. Kyllä. Kuuma keli, niin ei. Ei liikaa esitellä mihinkään. Ei me esitellä kaloja. Ei. Sitten ne voi olla aina puheissa sen isommat, kun Niin, niitä ja ei siis näytäkään. tarinat on parempia, kun ei näytä sitä kalaa. Kyllä. Se on vähän niin kuin nuo isot ahvenet, kun viime reissulla tuli se 49. 49 ahven, niin Täältähän niitä ei tule. piti aika kiireellä laskea takaisin. Niin ei voinut näyttää On sitä parempi. Se on parempi. Nyt pitää kyllä värikin vaihtaa. Mutta sen verran pieni, että emme tätä nyt oteta. Joo. Heti potkaisee johon päin energisiä. Vaihtuu väri. On tää. Sulla on se. Joo, tässä veneen alla lisääkin niitä. Mä luulen, että ne nyt tulee tähän näin, kun vähän heittelee tonne noin. Tuo voidaan nimetä Saken Savage. Eli raakalaissakke. Kyllä. Joo, sieltä. Mitä se kiskoo niitä koko ajan? Oho, sit pääsi irti. Rauhoitu. Kyllä kivasti ottaa. Tää on jo Se koko kasvaa. joka Se on joku 27. 18. on energinen. Joo. Tää alkaa Kiva olla jo kala. syömä kokonasti, mutta otetaan mieluummin pikkasen isompi. Mulla on taas se plus 3 otan, mutta muuta en. No, kyllä mä 30. Heti kun mutasella. On muuten aika Mutanen on. ärhäköitä nuo ahvenet tässä. Joo, on. Mutanen on näköjään hyvä. Kans.
Mä luulen, että nämä luomuvärit toimii nyt tässä. Ennenkin toiminut. Jep. Joo, nyt löytyi kalapaikat. Tai siis ahvenpaikat. Niin kuin tavoitekala oli. Joo, tähänkin taas tuli tarppia, mutta se on 4 kalaa. Ja se on varmaan just lähempänä kaislikkoa. Nyt nappaa tuota aika kaukaa jo kiinni. Joo, niin ottaa ihan tuolta. Sieltä vaan haasteellisempi tartuttaa se tuolta kaukaa. Joo. Mutta onneksi refleksit on kunnossa. Niin Kyllä. tää on pieni. Se tulee sieltä surffata. Nyt on taas tätä, että joka heitolla kala. Otetaan vaan se isompi. Ui. Ei tää ollutkaan. No, elä sinne. Elä sinne, et satu. Miten mulla tää taas menee? Hirveä virta. En mä saa kiinnikään. Niin nopea. Mulla on jotenkin solmussa. Se on jo ihan nätti. Nätti kala. Jotain vaaleita. Tai On hyvän värisiä. vähän niinku muistuttaa jopa höytiäisen kaloja. Joo. Nyt ne löytyi ne ahvenet. Tämä varmaan isompaan syöttiin, sitten niin olisi niitä isoja sieltä yrittää sieltä joukosta. Taas on kiinni. Mikä sieltä tulee sitten? Ahaa. Kovaa painelee tuossa kanavassa. Siellähän hurjaa kyytiä. On muuten ahvenia ihan pirusti tässä. Niin, se oli viime vuonnakin tähän aikaan. Jep. Joo, kyllä jos haluais nyt niinku ihan semmoista ruoka-ahventa, niin tässä olisi saatu jo aika monta. En tiedä, pitäisiköhän jopa ruveta kohta jotain ottaa näitä. Joo, aika hyviä. Kivoja ahvenia on. Onneksi nämä Ihan aika hyvin. syömäkokoisia. Se on se laiskuus, kun ei jaksa siivota niin paljon, niin ottaa sitä isoa. Tuleeko tälläkin heitolla? Tulee varmasti tää nyt. Tää on kyllä ihan koko ajan. No, käsi lähti kammelta. Oho. Mä veikkaan, että tässä voi aika nopeatakin uittoa harrastaa näiden kanssa. Nää on nyt tän Joo, voi kyllä ihan. Ei tarvii hitaa. Kato! Mitä? Ahvenheinä. Eli järviruoko. Siis toi painelee toi kaveri ton Tuommoisen kelluvan renkaan kanssa hyppii tuolla. Aika hurjaa meininkiä. ahtaaseen kanavaan. Huomenna sitten saa lehdestä lukea, että Siellä ei onneksi tuule, mutta siellä on kyllä nopeusrajoitus. niin ja ihan liuussa näytti menevän. Juu. Kieltämättä tommosella uimarenkaalla en ehkä vetäisi tässä aallokossa. Niin ja tuolla ahtaassa kanavassa. No sekin. Kiveen siellä. No niin, siirrymme meitä taas pikkasen. Taas kun se vene rällää sieltä. Pitäisikö se näyttää mitä tällä tapahtuu oikein? Kanavassa hurjastellaan. Perässä on tommonen uimarengas ja täällä on aika kova keli. Kukin tyylillä. Voin sanoa, että tähän jäädään parkkiin nyt taas. Tässä on isoa ahventa, tai isoa, mutta ihan reilun kokosta kaarta piirtyy. Ja Sehän on sit kokeiltava. tää on kyllä kaikki ahventa. Sitten ei oikein epäilystäkään oo. Eli kohdekalaa löydetty. Kyllä.
Laitetaan mekin tuonne ulospäin, ei tässä Joo. mitään kalaa. Lämpimikseen viskotaan. Pyöritellään sitä auki tää. Ei näy mitään. Joo. Ei siinä sit oo mitään. Ei oo mitään. Jos ei näy mitään, niin ei oo mitään. Taisi käydä sillä, että ei oo kotiin viemisiä. Niin se vähän taas käy. No, Välillä käy näinkin. välillä näin. Aina ei ammattimiehetkään saa kalaa. Tai saatiinhan me kalaa, mutta Saat. ei otettu. Ei. Ei kai siinä. Tää? Ei kai siinä. Ei kai tästä mitkään pidemmällekään nyt viitti lähteä, niin No ei tässä ajellaan oikein. Niin. rantaan, niin vähän aika pimeä rupee sit tulee nopeasti. Kyllä. Se on kiva tossa hurjemmassa kelissä ajaa jostain tuiskavalta painilla takaisinpäin. Joo, ei. Ei tällä kertaa sinne. Joo. Ajellaan tonne Joo. satamaan, kato vaan. Ei saatu kotiin viemisiä. Tää? Tai ei saatu kotiin viemisiä. Ei. No, Näin kävi. Se ei Sakke tiedäkään, että äänet kuuluu sieltä sellota edelleen tänne. Vähän ahverallia, mutta tyhjin käsin kotiin. Välillä käy näin. No, nyt myrskyä pakoon kotiin. ei näe tätä millään. Se on vaikeet.